Thank you.
Nu när vi ser på den här folkmassan här. Och nu näemme tätä väkijoukkoa. Eller där vi vet att man hör också på radio. Tiemme, että radiossa kuulo tästäkaan. Så märker vi att denna rörelse har varit riktig. Niin huomamme, että tämä liikutus on ollut oikea. Vi gick samman dessa 13 släkter. Menemme yhdessä med 13 sukojaa. Och lämnade gamla gemenskapen. Ja jätimme vanhan yhteisöön. Och härifrån började ämnen till förenande uppstå runt hela den här området. Täältä alkoi aineita uudelle yhteisölle syttyä koko alueen ympärille. Så att det för bara ett år tillbaka kom också den senaste. Niin, että vain vuosi sitten tuli myös viimeisiin. Här har vi nu under knappt 15 år kunnat sköta själv allt vi behöver. Lähes 15 vuotta olemme klaraneet hoitaa kaiken, mitä täällä tarvitaan. Och fastän det har varit motståndet söderifrån. Ja vaikka vastarinto on tullut etelästä. Och nu är vi skyldiga hjälpa de andra. Nyt on meidän velvollisuus, että auta muita. Och sen att vi hjälper dem hjälpa ytterligare andra. Sitten med auttamaan heitä niin, että he voivat auta muita. Det är inte det att vi tror de klarar sig inte utan att just vi kommer. Ei ole niin, että täällä uskotaan, että he ei voi tehdä sitä ilman meidän tuloa. Utan det att vi behöver för marken skull knyta samman oss. Maan vuoksi hemme mennä yhdessä. Inte att alla härifrån åker med några få så vi får mera samröre. Ei sitten ei kaikki täältä menevät, mutta jotkut niin, että saamme enemmän yhteistyötä. Och därför har också bättre tillfälle att vi får fortsätta verka på samma kurs. Ja siksi meillä on myös parempi mahdollisuus jatkaa työskentelle samalla kurssilla. Här finns många unga både utifrån och född här. Täällä löytyy monia nuoria sekä ulkopuolelta ja sekä ne, joilla on juuret tässä. Också ni får fara iväg och fast ännu längre bort. Ja te saatata fara pois täältä ja vaikka vielä kauempaakin. Där det hörs att allting pågår samtidigt och av nödvändighet. Se kuullaan, että kaikki tapahtuu samanaikaisesti ja välttämättömyys. På det att alla blir skyldig detta till kommande. Ja sille, että kaikki on syldig tämä tuleville. Ni träffar många som inte mera vet än att människan är en sådan som söndrar. Kohta monia ihmisiä, joita ei tiedä mitään muuta kuin, että ihminen on semmonen, joka piloo. Men de blir ni bekant med och språkas vid. Ja ne tulvat teidän tutuiksi ja puhetta keskenään. Ni kan gott och väl prova säga också åt dem. Saatatta hyvinkin yrittää kertoa heille myös. Att nog finns det väl annat här än att offra hela världen för det egna. Että kyllä täällä löytte muuta kuin urotta koko maailmaa omaksi. Och reaktionerna kan bli för er också besvärande. Reaktionit voi olla hankalia myös teille. Men kanske någon gång att några börjar sen grannare fråga. Mutta pian jonain päivänä jotkut alkavat kysyä tarkemmin. Att monne skulle vi också kunna göra mer som ni. Eikä jos voisimme myös tehdä enemmän kuin teitä. Då kan man noggrannare berätta för dem om dessa saker. Niin voi kertoa heille tarkemmin näistä asioista. Och berätta också att det är slitningar när de måste lämna. Ja myös kertoa heille, että siinä slitningit on, kun he häätyvät jättää. Att det är det jäktade hjärtat som trycker mot revbenen framåt. Se on se stressattu syve, joka painaa kylkiluita eteenpäin. Men att här finns hundratals händer som vi kan hålla mot. Mutta tässä on satoja käsiä, joita voivat holla sitä vastaan.